Moi. On ollut aika epävakainen kesä. Nytkin tuolla on ukkospilvet tulossa ja kun on ollut ukkosia, niin on nähty paljon hymyileviä poliitikkoja. Ai minkä takia? No siksi, että kun salamoi, niin ne luulee, että otetaan valokuvia. Itse asiassa mä ajattelin tänään puhua aiheesta, joka on kiinnostava lähinnä kaikille EU-intoilijoille. Eli tällä viikolla valittiin tai nimettiin näitä EU:n keskeisiä päättäjiä, ennen kaikkea komission puheenjohtaja, keskuspankin pääjohtaja ja niin edelleen. Ja tämä valintaprosessi, nimenomaan valintaprosessi, on herättänyt paljon keskustelua. MEPit on raivoissa yli puoluekantojen, yli valtiorajojen. Suomalainen media lähes järjestään, pääkirjoittaja kuin pääkirjoittaja, on huolissaan siitä, että miten tässä nyt näin kävi, että kärkiehdokasmenettely sivuutettiin ja ei ollut demokratia, ei ollut avoimuutta, ei ollut sitä, ei ollut tätä. Tiedättekö te mitä? Koko tässä keskustelussa, johon mäkin nyt osallistun, tästä valintaprosessista, en siis nimistä, koko siinä keskustelussa on itse asiassa kyse ei enemmästä eikä vähemmästä kuin EU:n perusluonteesta. No niin, hyvä, että mun paikka on vielä vapaana. Kitti, ja hei, sit sen kahvin ja sen puolikkaan suklaakakun, niin sen saa tuoda ihan kohta. Kiva, kiitos. Eli kyse on siis EU:n perusluonteesta. Kun Euroopan unioni ei ole valtio, ei edes liittovaltio, ja sen ei mielestäni tule koskaan sitä ollakaan, niin on aivan oikein, että jäsenvaltiot, siis itsenäiset jäsenvaltiot, jonka eräänlainen instituutio, liitto, Euroopan unioni on, niin nämä itsenäiset jäsenvaltiot huippukokouksessa pääministeriensä tai päämiestensä toimesta valitsevat EU:n keskeisten toimielinten, kuten komission, joka on eräänlainen sellainen EU:n virkamieshallitus, niin sen puheenjohtajan. Jos EU olisi valtio, mitä se ei ole, eikä toivottavasti jatkossakaan ole, niin silloin olisi tietysti oikein, että tämä Euroopan kansan, jota ei siis ole olemassakaan, niin sen valitsema parlamentti valitsisi esimerkiksi komission puheenjohtajan. Kyse ei siis ole demokratiasta, ei ole parlamentarismista, kyse on EU:n perusluonteesta. Ja mitä demokratiaan tulee, niin se toteutuu sitä kautta, että EU-jäsenmaat on demokraattisia valtioita, ainakin kaikkien pitäisi olla, ja niissä on kansan valitsema parlamentti ja niissä on kansan valitsema parlamentin luottamusta nauttiva hallitus, ja tämän hallituksen edustajat siis huippukokouksessa päättävät esimerkiksi komission puheenjohtajasta. Joo, kyllä mäkin monta kertaa, kun mä oon kuunnellut heidän juttuja, ajatellut, että siinä olisi taskulaskimelle käyttöä. No entäs tämä kärkiehdokasmenettely, missä Euroopan parlamentin puolueryhmät kaikki oli asettaneet oman ehdokkaansa Euroopan unionin komission puheenjohtajaksi? Nyt pitää sanoa, että Euroopan unionin parlamentti on viimeisten sopimusmuutosten myötä haalinut itselleen lisää valtaa, ja sitä lisää valtaa se on käyttänyt haaliakseen taas itselleen lisää valtaa. Ja tämä kärkiehdokasmenettely on, ja nyt provosoin, naurettavaa pelleilyä, josta pitäisi päästä heti miten eroon. Koska eihän tavallinen suomalainen, ruotsalainen, puolalainen, saksalainen, ranskalainen ja niin edelleen ihminen äänestäjä, niin ei se äänestä eurovaaleissa sen takia, että on joku naurettava kärkiehdokas asetettu, vaan se äänestää oman maansa puolueolojen mukaan niitä tuttuja omia puolueita ja niitä tuttuja omia tuttuja eurovaaliehdokkaita. Eli tämä koko kärkiehdokasmenettely, se on aivan naurettava ja niin kuin sanoin, se pitäisi lopettaa. BenTV.verkkouutiset/BenTV, eli BenTV, yhteenkirjoitta, sillä löytyy. No nyt pitää sitten toivoa, että kun tämä komission puheenjohtajan nimitys tulee vahvistettavaksi Euroopan parlamenttiin runsaan viikon kuluttua, niin parlamentti ei heittäydy hankalaksi ja rupee suutuspäissään asettumaan poikkiteloin koko asialle. Ei muuta. Nyt BenTV jää kesätauolle, eli toivotan kaikille oikein hyvää kesää. Moi! Hei, missäköhän se mun suklaakakku ja kahvi viipyy? Mä lähden kattoo. Hei, onks teillä muuten käsitystä, mihin se mun kakkupala jäi, kun mä olin puolikkaan suklaakakun pyytänyt ja sitten kahvia. Ja niin pitkät puhet, että syötiin tuossa matkalla. Ei, kun ne lupas tuoda heti tän mehun perään, kun tää on niinku alkudrinkki. Tekä ette tiedä, mihin se on jäi. Mikäkö? En tiedä.